Welcome to Finland! We are the same character. How cozy is that? Ole. Okay. Niin, väriseekö se? Vai onko siinä ääni? Siinä on lauki. Niin. Soittakaa Mekitsune. Mennäänkö myynti saliin? Mini kamera. Niin on. Ihan mini kamera. Parasta, että hän saa esille selkänä iltapäänä. Oh my god, en mä edes tiennyt. Saanko mä nähdä? Kirjoitetaan toki. Ihan pelkkä pää. Paina tosta näytös. No niin, nyt tarkensi. Kiitos. Se joku randomi, niin sitä ei kiinni. Mä voisin sun snapshota. Mä katsot sun. Lähetään tuon viimasta. Mä katsotaan sun snapshota. No sit se jätti niin. Töissä. Niin. Kauhea. Ootteko siellä imkossa? Joo, mä menin imkoon. Joo, mä näin sun nimeä siellä. Mä olin silleen, että nähdään lavalla. Mä tuon. Sä oot on... Mä oon kunnon tiipeä. Ei sun ora. Ora. Eli sut sä kuolit ne terveen. Aha. Palvelu pelas. Kiitos. Hän on aina. Mä käytin näin paljon. Mitä se on? Noni. Nyt kun on flexit siitä. Se on mun ihan hirveä, mutta siksi mä rakastan. Joo. Kanaja on se vähän. Kiva, kun siellä on. No niin. Hei, oikein hyvää iltapäivää arvoisat Konekoconin kävijät. Ja tervetuloa seuraamaan meidän cosplay catwalksia. Mikä fiilis teillä on? En mä tiedä, kysy mun vaarilta, se on ihan sekaisin päässä. Naura ei ole, ei tajunnut kahta kivää. Joo, mutta sun vaari on aika fine kyllä. Oot sä se mun sokkotreffiläinen? Näemme varmaan nyt. Kiitos tästä parasta experience.